5. Osa 5. Eli onko yleisökysymyksiä? Joo, mä oon Mari Puusto, mulla on kyllä siellä kysymys, mutta... Se on niin paljon, että ei yritä palaan taas tähän asumisasiaan. Tuossa Ossi sanoi heti aluksi, että hän toivottaa maahanmuuttajat tervetulleeksi Suomeen. Näin totta kai minäkin. Miten sä yhdistät tämän tervetulotoivotuksen ja sen, että meillä omistusasuminen on se pääasiallinen asumismuoto? Ja sitten toinen selkokielinen kysymys, mitä Merja Vastilan Länsi-Lammalle tulisi? Kiitos. Hyvä. Okei, eli maahanmuuttajat ja asuminen oli kysymys. Ja miten mä saan yhdistettyä maahanmuuttajat ja omistusasumisen? No tää on harvinaisen helppo vastaus. Maahanmuuttajia pitää käsitellä tässä suhteessa tismalleen samalla tavalla kuin suomalaisia, eli myös maahanmuuttajien täytyy pystyä ostamaan Suomesta asuntoa. Eli kun tulee osa pienipalkkaisiin töihin tänne, niin he ostaa asunnon ja seuraavat 20 vuotta maksaa sitä. Siis minä olen sillä kannalla, että myös pienipalkkaisten ihmisten täytyy pystyä ostamaan itsensä asuntoa. Kyllä, myös pienipalkkaisten ihmisten täytyy pystyä ostamaan itsensä asuntoa Helsingissä. Ja tämä täytyy pystyä tekemään asia niin, että se on tietenkin selvää, että pienipalkkainen ihminen ei välttämättä pysty ostamaan Ullanlinnasta 4-huonetta ja keittiötä. Mutta se, että hän pystyy ostamaan Vuosaaresta yksiön, niin meidän täytyy rakentaa yhteiskunta sellaista, se on mahdollista. Siellä oli kysymys. Niin, vaikka niitä yksiöitä on, kun pienpalkkainen sinkku esimerkiksi menee ostamaan, niin siitä jää ostamatta, kun pankki sanotaan, että sinun tulot ei riitä tähän lainan löytämiseen, niin se on siinä. Mutta mitäs maahanmuuttaja, kun siellä on vielä pienemmät tulot, niin se ei pääse pankkiin. Ilman työtä ei saa lainaa. Totta, tämä pitää ihan paikkansa. Siis, en mä kiistä ollenkaan sitä, että sun pitää olla töissä, että sä pystyt ostamaan itseänsä asumaan. Mä oon töissä, kato, ja vakituinen työsuhde on, mä tiedän päiväkodissa töissä, ne on kertonut mulle, haluaisin ostaa asunnon, yksi Vuosaaresta. No. Se meni pankkiin. Ne teki laskelmaa, liian pienet tulot ei riitä, et saa lainaa. Joo. Siis tämä on ihan oikea ongelma. Ja sitten tämän takia muun muassa... Sitten vielä toiseksi, sitten suuri osa on semmoisia pätkätyöläisiä, jotka kaupassa vaan muutaman tunnin edessä. Nehän vielä karkaa kauemmaksi sitten. Ne on vielä pienemmät tulot ja työsuhde saattaa olla vain 6 kuukautta. Saatte mitä Espoo... Ne on yksinhuoltajia, kato, ja sinkkuja, mitkä on just asunnon tarpeessa. Muuttanut kotoa pois. Ei se ratkaise sitä ongelmaa. Sä ajattelet, mitä Espanjassa tapahtuu, että kaikki jostain lainalla asunnolla, niin siellä on komaa nyt autiokyliä täynnä. Sitten sielläkö sä haluaisit tänne Suomeen? Kaikki ottaa hirveitä velkoja ja sitten talous menee kuprulle ja sitten uidaan niissä veloissa. En mä näe Suomeen ja Espanjaa kolmikaan. Kuitenkin siis, että asuntokupla tulee äkkiä. Onko sun mielestä Suomessa asuntokupla? Ei, mutta jos kaikki jos perustuisi velkaan, kaikki asuminen. Mutta sehän perustuu. Siis en tiedä montakaan suomalaista palkansaajaa, joka pystyy ostamaan itsensä asunnon asuntolaitoksessa. Niin, mutta jos haluat kokonaan vuokra-asumisen pois. En mä halua kokonaan vuokra-asumisen pois. Okei. Okay. Ei. Siis nyt tehdään tämä homma ihan selväksi. Koska siis se, että meillä on asuntokantaa, siis 100 000 uutta asuntoa tarvitaan Helsingin, niin se tuo asuntokantaa. Se tuo sitten sitä mukaan myös asuntojen vuokramarkkinoille. Ja jos me mietitään näitä sinkkuja, niin sinkun täytyy pystyä myös Helsingissä ostamaan itsensä asuntoa. Ja tämä edellyttää sitä, että me oikeasti rakennetaan sellaista alueita, kuten esimerkiksi Kivinokka. Kivinokka sijaitsee noin 5 kilometriä Helsingin keskustasta. Se sijaitsee lähempänä kuin Nokian pääkonttori. Ja tällä hetkellä se on sellaista ryteikköistä metsää, jossa ei ole juuri mitään hyödyllistä käyttöä. Se ei edes ole kunnolla virkistyskäytössä. Meidän täytyy rohkeasti pystyä rakentamaan Helsinkiä sillä tavalla, että saadaan sitä asuntotuotantoa. Jos me oikeasti rakennetaan tiivistä kaupunkimaista asuntoa esimerkiksi Kehä Ykkösen sisälle, niin se edellyttää sitä, että me ei joka ikistä heinäsirkkaa suojella. Itse asiassa Ones Voinivaaraa sanoi hyvin sillä tavalla, että kaikki asuntotuotanto voidaan keskeyttää sen takia, että aina jostain löytyy se yksi heinäsirkka. Kuinka me Ossi eri mieltä siitä, että mitä on tiivis rakentaminen? Mun mielestä tiivis on sitä, että rakennetaan valmiin infran äärelle. Tiivisti korkealle, käytetään näitä nykyisin jo vapaana olevia tontteja. Ja jätetään jokaisen ihmisen ulottuviin myös virkistysalueita niin, että sinne pääsee ilman autoa.
Tämä on mun ymmärrys tiivistä rakentamisesta. Mä itse pidän ongelmassa, että meillä ei ole metropolialueella yhteistä kaavoitusta eikä yhteistä asuntopolitiikkaa eri kuntien kanssa. Sitten tänne Helsinkiin on hirveä paine joka ainut niin kuin plantti niin kuin mennä rakentamaan. Joo, no jos nyt puhutaan metropolipolitiikkaa. Ensinnäkin vastaus Marjalle tuohon, että ei meillä hirveästi erimielisyyttä siitä ole, että niin kuin mikä on tiivistä rakentamista, koska minä haluaisin, että Vuosaareen rakennettaisiin monta uutta sinusta. Sirruksen tornitalo on hieno ja sellaisia pitäisi rakentaa erityisesti näiden niin asemien seudulla. Niitä pitää pystyä rakentamaan myös muualla. Herttoniemen metroaseman seutu on toinen paikka, minne niitä pystytään pykämään. Niin mä kannatan kanssa korkeatalo. Hyvä. Eli tästä korkealle rakentamisen niin, tolppa. Hyvä. Niin. Sitten otapa se toinen kysymys. Koski Meritaustalla metsää, mä vastasin siihen kysymykseen jo, eli toisin sanoen niin kun en ole kategorisesti sen rakentamisen kieltämisen kannalla, mutta siis Meritaustalla metsän saa rakentaa, mutta kun otetaan huomioon se, että mitä arvokkaita alueita siellä on, niin niistä pitää huolta. Eli ne arvokkaat kohteet, kuten sitä pihunpelto, niin sitä pitää kohdella hyvin. Täällä oli itse asiassa että mielenkiintoinen kysymys, se ei ole valitettavasti printattuna täällä. Mutta jos sä ajattelis Filet kysyä, niin mitä mieltä sä oot siitä, että toi Rastilan camping-alue metroaseman vieressä, mitä sille pitäisi tehdä? Helsingissähän pitää olla leirintäalue, kyllä. Ja sitten se on vähän sama kuin Malmin lentokenttä, että ei taho löytynyt mitään muuta paikkaa. Me tarvitaan camping-alue Helsingissä. Toki jos sinne löytyy joku parempi paikka, niin sitä voisi miettiä, mutta sitä mieltä, että Vuosaaressa ei kyllä riittävästi hyödynnetä sitä. Vaikuttaako tämä niin kuin Helsingin ainoa leirintäalueen lähimaastoon, tai ei täällä ole mitään englanninkielisiä viittoja missään. Puhumattakaan, että täällä niin koettaisiin mitenkään niin kuin hirveästi hyödyntää sitä, että täällä on aika paljon turisteja. Aika usein joudun neuvomaan niin tuossa metroaseman lähellä, kun ei löydä täällä mihinkään. Mä en nyt nykyisellään ole sitä purkamassa, koska ei korvaavaa vaihtoehtoa ole tiedossa. Henkilökohtaisesti, kun taas on se Rastilan camping-alue sitä mieltä, että se kartan on hieno paikka, se pitää pystyä säästämään. Mutta kyllä se sijaitsee vähän sellaisella paikalla, että aika vaikea perustella, niin että etteikö sitä voisi käyttää. No se periaatteessa camping-alue, jos voisi sopia vaikka Uutelaan. Uutelaan ajoisi camping-alue. Hyvä, kun et ydinvoimalaitosta halua. Siis tästä pitää kertoa semmoinen juttu. Jyrki Lohihan, joka nyt on jäämässä valtuustosta varapaikalta pois, niin hän 70-luvun alussa kävi ylipormestarille viemässä adressi, missä vastustettiin ydinvoimalaitosrakentamista Uutelaan. Niin siinä on oikeasti suunnitteilla tämmöinen. Niin voitaisiin olla siinä reaktorin niin kuin lähipiirissä. Siis mitä mieltä sä muuta olet ydinvoimasta? Nykyisellään kyllä periaatteessa kannattaa, niin en ole hirveän kriittinen. En halua sitä kuitenkaan Uutelaan. Joo, ei siis. Siis tehtäkö tietämättä, että ei kuitenkaan ydinvoimalaa Uutelaan. Eli jos mä vastaan tuohon kysymykseen, otan sen jälkeen seuraava yleisökysymys sulta, niin Helsingissähän oli itse asiassa sellainen suunnitelma, että Graanöön saarelle, joka on tuossa Vuosaaresta pikkasen matkaa kaakkoon, niin sinne itse asiassa oltiin rakentamassa ydinvoimalla aikana. Et se ei ole itse asiassa mikään huaju. Ydinvoimalat ovat laitoksia, jotka sopivat sellaisen niin puskurivyöhykkeen taakse. Et siinä pitää olla sellainen 100 kilsaa lähimpään merkittävään asutuskeskukseen. Ihan sen takia, että jos siellä jotain käy, niin yhdyskuntarakenne kannattaa rakentaa sieltä, että siinä on välimatkaa. Tämä sama muuten pätee noin kaikkien niin muun raskaan teollisuuteen. En mäkään rakentaisi niin, että Uutelaan mitään terästehdasta. Mutta ydinvoimalla viereen terästehdas sopisi aika hyvin. Mennäänkö eteenpäin? Siellä on yleisökysymys. Mä ajattelin vaan tästä asuntopolitiikasta, että jos sovitaan, että lyödään riita poikki tässä kohtaa, koska tämä nyt rupeaa vähän junnuttaa edes taas. Niin sovitaan sillä tavalla, että tietty määrä täytyy olla vuokra-asuntoja ja tietty määrä sitten omistusasuntoja. Eikö tämä aika simppeli homma? Ja siihen kommenttina, kun täällä Merirastilassa ollaan, niin silloin tosiaan 90-luvulla asunnon täältä osti. Tämähän oli 50-50 tilanne silloin, että täällä oli omistuksen vuokra-asuntoja. Mutta yhteiskunnan muut rakenteet aiheutti sen, että tässä tuli vuokra-asuntovoitto. Eli tätä
hävisi, eli tavallaan ei ihmisen perustoimeentulosta ei pysty pitämään sillä huolta. Sen verran vaan, että mä, kun on vuokra- ja omistusasuminen, niin mikäs tämä hitas asuminen sitten on? Että mä en ole ikinä oikein ymmärtänyt tätä, että mikä siinä idea, että se ei nyt oikein, se on vähän tällaista tuettua omistusasumista. Että, ja onko se niin kuin, näin niin kuin porvallisen tai demarin kannalta hyvä vai huono asia? Joo, jos mä vastaan ensin tuohon kysymykseen, sitten kommentoin. Sitten itse asiassa Ville kommentoi vaikka hitaksi, niin mä kommentoin siihen, sopiko ne? 90-luvun lamalla, kun iski, niin siinä vaiheessa Merirastilassa kävi semmoinen temppu, että täällä, täällä lakkasi rahoitus yksityisen asuntorakentamiseen. Eli täällä on tässä yksi suurimpia niin ongelmia, että ei saada asuntorahoitusta rakennusyhtiölle. Jotenka Helsingin kaupunki halusi sitten pitää niin rakennustuotannon voimassa, ja tämän takia sen alueen itse se profiili muodostui niin kuin, ihan kaupunkinormien mukaisesti liikaa sosiaalisen asuntotuotannon pohjaiseksi. Tämä olisi oikea syy siihen. Ville, sinulla oli hitaksiin kommentti. Niin varmasti se hitaksihan liittyy tämä niin kuin, aina huoli siitä keinottelusta, että ne päätyy sitten niin kuin, asuntokeinotteluun. Mutta mä itse näkisin sen niin, että koko se järjestelmän purkaminen ilman, että parempaakaan on olemassa, niin ei ole sinänsä järkevää. Se on mahdollistanut kuitenkin valtavan määrän ihmisten mahdollisuuden hankkia tämän, mistä sä haaveet näistä omistusasuntoista. Mutta vaan sitä kontrollia pitäisikö lisätä ja oikeasti. Kyllä tietyissä asioissa voi yhteiskunta olla vähän tsekkaamassa taustoja ja sitä, mikä käyttöön ne asunnot menee, laittaa siihen ehtoja, että sitä ei saman tien olla sitten myymässä niin kuin eteenpäin tai jotakin, vaan nimenomaan tulee sen ihmisen oikeasti asuntokäyttö. Kokoomus haluaisi ihmiset lopettaa hitaaksi. Joo. Koko hitasjärjestelmä täytyy purkaa. Miksi? Jos vaihtoehto sille asialle on se, että hitasjärjestelmälle annetaan hitas asunnon saajalle, hänen pitää maksaa siitä asunnosta arpajaisvero. Tämä johtuu siitä, että se hitas on järjestelmä, joka ottaa muilta kaupunkilaisilta taas hyötyä. Ja sitten se antaa sen sille, joka on sen verran onnekas, että se saa asunnon. Ja tietääksä mitä, että sinne hitaskämpille tehdään? Niitä ei myydä, vaan ne pistetään vuokralle. Niin. Ja sen jälkeen, koska niille vuokrille ei pysty asettamaan mitään rajoitusta, niin sen jälkeen meillä on Keravallakin yksi kappale herrasmiehen, joka omistaa Helsingistä 14 hitaskämppää. Ja se pyörittää bisnestä sen avulla, että se vuokraa niitä eteenpäin. Ja yhteiskunta tukee tätä hommaa, niin onhan tärkeä järjestelmä. Lainsäädäntöä voidaan kehittää mitä tahansa keinottelua vastaan oikeasti. Valvontaa ja muuta. Mikä se asuntoministeri kanta oikein puoluekanta oli? SD, mutta hän ei kannata hitasjärjestelmää purkamista tuosta vaan. Siis tämähän on kaupunginkohtainen kysymys. Niin. Eli siis lainsäädännön huomaaminen sellaisen muotoon, että me pystytään tällaiset porsanreijät tutkimaan, niin se on aika tosi vaikea juttu. Niin. Se ei ole helppoa. Paljon helpompaa ja fiksumpaa on se, että Helsinki lopettaa sen hitasjärjestelmän ja käyttää ne rahat muuhun sosiaaliseen asuntotuotantoon. Olkoon sitten vaikka tavallisia kaupunginvuokra-asuntoja, asumisoikeusasuntoja tai muuta vastaavaa. Mutta se, että me pistetään tällainen lottokoneesta pystyyn, jossa muutamat onnekkaat saavat itsellensä käytännössä mukavan sijoituskämpän, niin eihän siinä oikeasti ole järkeä. Niin, asunnonomistamisella ei ole järkeä, jos se panee vuokralaisuutta, kuten kaikkia tuloja rikkaita, niin kyllä. Tämähän on kannatainen. Niin, mä oon asunut pitäskämpässä. Oli ensimmäinen tai toinen mikä. Kyllähän sen pystyy ohjaamaan. Kato, kaupunki omistaa tontti, jos halutaan tätä, mutta kokoomus ei halua tästä tätä. Se haluaa purkaa tuon systeemin. Se pystyy ohjaamatta näin mennälle tämmöiselle kenttelylle. Täällä kaupunki pystyy valvomaan sitä, kun se maksaa vuokraa tuolla. Sieltä kautta pystyy ohjaamatta. Siinä vaan asuu semmoiset henkilöt, keille se on tarkoitettu. Niin, tässä tulee se ongelma, että jos on omistusasunto, niin, mutta kun perustetaan se yhtiö, niin siihen tuli määrätyt säännöt. Minä kun muutin tätä siihen, niin silloinhan ulkolaisten sen omistaja sanoi. Kun meillä oli japanilainen, niin hänellä oli vaimoni vissiin. Ja nythän meillä on poistunut nämä hitasäännössä yli 30 000. Niin, tässä on sellainen ongelma, että jos oikeasti joku omistaa jotain asiaa, niin siinä vaiheessa yhteiskunnan tulee ongelmaksi se, että minkälaisia niin kuin käyttörajoituksia sille omaisuudelle voidaan asettaa. Ja tässä on tämä rakentaminen.
Ei voi voidaan muuttaa yhtiöjärjestelmää. Niin mä haluaisin... Kieltää omistamista ennen kuin miten tämä yhtiöjärjestys voitaisiin tehdä, kun menee tosi vaikeaksi? Meillä oli kato hitasaikainen yhtiöjärjestys. Nyt kun se poistui, niin meidän piti tehdä uusi. Siellä on määrätyt seikat, millä pystytään ohjaamaan sitä, että se ei mennä, niin kuin sanoit, menee yhdelleen. Ei se meilläkään mennyt, jos se on hitasaikainen. Se menee ammattimaisella asuntosijoittajalle. Täällä se on. Ei, se kaupunki, kun valvoo sitä, kato myyntiä, niin miten se voi mennä? Kaupunki valvoo sitä myyntiä vain silloin, kun se ensimmäisen kerran niin, myydään. Se voi valvoa pidemmälle. Sen jälkeen kuka tahansa saa myydä. Nykyisellään, mutta sitä voitaisiin muuttaa. Se halusitaan oikeasti niin kun rakentaa joku se uuden järjestelmän, jossa lähdetään puuttumaan ihmisten yksityisomistukseen. Tämä on se puolustusongelma. Niin, se on varmaan kokoomukselle ihan mahdoton ajatus. Niin, se, että puututaan niin yksityisesti ihmisiä. Se, että julkisella tuella annetaan jollekin asuntoa ja sen jälkeen ei saa enää mihinkään puuttua. Niin, tässä tämä just onkin. Kokoomuksella on pyhä asia, että yksityinen omistus. Pitää paikkansa. Niin se on tärkeä asia. Ja, mutta ollaan ongelmissa. Huomaatko Ville, mutta tässä on tyypillinen demarijuttu, että kokoomus haluaa poistaa sen ongelman lähteen. Sä haluat lähteä korjaamaan niin paikka-alemasta systeemiä. Niin. Niinkä. Oikein arvo. Hyvä. Otetaanko me tätä vähän rentouttavaa kysymys. Jussi Solberg haluaa kysyä.